Yleisradio, televisio-ohjelma 2. Tervetuloa jälleen kaikki jääkiekkoilun ystävät Moskovan Lutnik-halliin, jossa yleisöä ehkä noin 1-12 000, kun alkaa Suomen ja Kanadan välinen kamppailu, joka on tämän Moskovan kansainvälisen jälkeen. Ruotsi johtaa 2-2, toisin sanottuna sillä 4 pistettä ja maali 10-3. Toisena Tsekkoslovakia, 2-0 Neuvostoliitto. 2 ottelusta 1 voitto ja eilen tappio Tsekkoslovakialle 2 pistettä ja maalit 8-11. Neljäntenä sitten Kanadaa täällä edustava Quebeck Nordiques, jolla ei toistaiseksi ole tilillään yhtään voittoa, 5-3. Suomi-Ruotsi 1-4, Ruotsi-Kanada 6-2 ja Tsekkoslovakia-Neuvostoliitto 8-3. Ja todella Kanada, ja niin kuin varmasti tiedätte, edustaa täällä EHA-liigan viime vuoden mestarijoukkue Quebeck Nordiques, joka tänään pelaa lähes täysin sinisessä asussa. Suomen joukkue herottuu tässä alkavassa kamppailussa valkopaitaisena yhdistelmänä. Ja Suomen joukkue aloittaa tämän Viktor Domrovskin, neuvostoliittolaistuomarin, tuomitseman ottelun tutulla ykkösviisikollaan. 12 Esa Peltonen, 26, Pertti Koivulahti, 25, Jukka Porvari, 2 Pekka Rautakallio, 7 Pekka Marjamäki ja maalistamme Antti Leppänen. Näin peli sitten käynnissä. Kiekko on Rautakalliolla. Kanadalaisen puolustuksesta aloittivat numero 24, Bernier, Esa Peltonen, kiertämässä Quebeckin maalia. Ja toinen puolustaja Kanadalla, 5 Gary Larry Weir. Ja ketjuna heillä 20, Norm Doux, 21 Serge Bernier ja 17 Colin Bordeleau. Porvari ahdisti siellä kanadalaispelaajaa päädystä, ei kuitenkaan tuolla karvauksellaan saanut kiekkoa haltuun. Bordeleau syöttää Bernierille, tämä menettää sitten Esa Peltoselle. Apuilua nyt vielä pottelunut myös erittäin hyvin. Hän teki Neuvostoliittoa vastaan, katsi ketäkin maaleista, tuleeko siinä ottelun avausmaali. Ei tullut, Matti Haakman olisi siinä ollut syöttäjänä. Näin suomalaiset yrittävät saada rivejään järjestykseen. Repo saa keskialueella kiekon, menee kanadalaisalueelle ja harhauttaa Kanadan tämän turnauksen parhaan puolustajan Tantlon Tremplin. Parhaan puolustajan ainakin aikaisempien ottelujen perusteella. Näin Seppo Repo on tehnyt jälleen kerran meille maalin. Kerran aikaisemmin hän oli tässä ottelussa ja onnistua. Ja Suomen 1-0 johtonumerot syntyivät, kun ottelua oli pelattu 2 minuuttia 37 sekuntia. Erittäin hyvät yksilöt ja suoritusyöstöä. Ja siinä Matti Haakman. Ja molemmat joukkueet vaihtavat tässä vaiheessa miehistöjä. Seppo Revon. Näppärästi liikuttelivat siinä kanadalaiset kiekkoa ja mieheltä toiselle. Ja melkoisen mukava laukauskin tuli. Antti Leppänen kuitenkin torjui. Antti Leppäselle tämä on 9. Haapalainen. Jarkko. Jarkon laukaus ja melkoinen kuti tuo olikin. Siinä oli Ken Broderickilla vaikeuksia tuolla Quebeckin maalissa. Ken Broderickhan ei vielä monta ottelua ole pelannut tästä joukkueesta. Hänet ostettiin hiljattain Edmontonista. Hän on ollut Kanadan maajoukkueen maalivahtina, amatöörimaajoukkue. Huomennahan Suomen maajoukkue, A-maajoukkue, lopettaa urakkansa täällä ja Moskovassa. Ja siellä sitten katsomossa kuvassa keskellä Bobby Orr, joka ilman muuta on tämänkin turnauksen tunnetuin jääkiekkoilija, siitäkin tuisten kanadalaisten pyöritys jatkuu voimakkaana edelleen. Kyllä Kanadan johtomaali, tässä niin kuin urheilukielellä sanotaan, roikkuu ilmassa. Sitten syntymässä ottelun ensimmäinen tappelu, sen aloittajana siellä Stan Bernier ja jatkamassa oli puolustaja Larry Weir. Siinä kohdeltiin kaltoinen Suomen puolustajapelaajaa Pertti Valkeapäätä. Ja siinä katselee huolestuneena tilannetta Kalevi Numminen, etualalla nyt Matti Rautiainen ja Timo Nummelin. Ja tuosta tilanteesta Viktor Domrovski varmasti antaa rangaistuksia, kun ei nyt sitten tässäkin tulisi sellainen päätös, että tuonne
rangaistusaitioon pannaan mies kummastakin joukkueesta. Oli melko pahasti sekaisin. Kuntia oli Peltosen ja Rautiaisen maalien välistä eroa. Näin Suomi pystyi nousemaan 2-5 tilanteessa, mutta kiekko ohi maali. Ja näin erittäin pahasti pääsee Bernier. Antti Leppänen torjuu, menettää tilanteessa mailansa. Ehtii sen juuri ja juuri noutaa, kun tulee toinen Kanadalla.